Morjesta vaan. Ruvettaanpa tekemään tälle Dextalle se hätähuolto numero 2, eli se jäi viimeksi sille aika pahasti kesken. Eli nyt on tarkoitus tämän koneen kanssa vaan saada semmoista asiat tehty, että mä pärjään mökillä tämän kanssa kesän. Ja tosiaan talvella sitten ruvetaan purkamaan ja syksyllä sitten koko perää tuolta ainakin auki, vaelaatikkoa vähän auki. Puhistetaan aivan kaikki, sitä multa on ihan varmasti tuo peräkotelo täynnä tuolla allallakin. Ja siellä on niitä lukuisia öljyvuotoja, on ulosottoakselia, on kytkinpolinta ja ties mitä läpivientiä, niin ne pitää kaikki korjata. Siitä tuli paljon kommenttia että mullasta. Se on myös tosiaan, voi olla tuo vetovastustunnustelijan akseli tai kara. Myös sieltä pääsee varmaan se multa sisään. Kyllähän sinne monta reittiä on, mutta on ihme, että on mennyt. Jospa sillä pärjää kesän. Se on nyt tämän tarkoitus. Ja tosiaan se talvella, kun puretaan pumput poikkeen kaikki, jos siellä on vielä joku imusihti tuolla läpän alla, niin puistetaan totta kai sekin. Se saattoi olla tosiaan palluyöljysuorite, minkä puhistin, mutta hyvä, että sekin on putsattu. Siellä oli jonkun verran sitä ryönää, mutta ei pahasti. Nyt ilmanputsarin kimppuun. Katsotaan missä kunnossa se on, panna öljyä. Ja sitten se lämpömittari ja nuo merkkivalot pitää tänne saa ehdottomasti. Se on ihan ehdoton saa lämpömittari kesäksi. Keskimmäinen kojettailu, sillä ei ole mikään kiire, mutta sitäkin pitää varmaan vähän löysätä. Niin ruvetaan tutkimaan, miten tuo yläkojettailu rupeaa purkautumaan. Että saa ujutettua sen kapilariputken sinne. Ja ne uuden merkkivalon piuhat. Jospa tämä sitten kesän menneen. Lähtisi. Ottapa tuo akku pois haettua tuosta. Panna laturin akku. Osaattaako tuo alastua? Oho. No, sehän lähtee irti. Ei se pahakka ollut. Saapi putsata vähän paremmin tuolla sisällä tuota. Vähänhän se on pöly. Ja tässä on tosiaan se kaasuläppä sitten, mitä tuolla käsikaasulla nyt säädetään. Niin nyt se on niinku tyhjäkäynnillä ja nyt se on täyskaasulla. Sillä on rajoiteruuvit tuonne niin kuin tyhjäkäyntin puoleen ja sitten täyskaasupuoleen on rajoitin. Tuo tyhjäkäyntiä voisi pikkusen säättää tämän avulla pikkusen isommalle. Ja tosiaan täällä on tämmönen jousi, palloventtiilireikä, niin tänne pitää panna sitä rasvaa. Se on siinä se. Melkoiset välykset täällä simpukassa, ratissa ja ratin laakereissa. Tuli löysässä tuo mutteri. Löysässä oli. Siinä on tuo. Lähteeköhän tää ratti muuten irti ihan ilman väkivaltaa. Sillä on poorit tuolla ratissa, eli se on niinku pooriakseli on tuossa. Se voi olla ruosteessa. Sitä pikkusen koputtaa tuonne. Pannaan rost offi. Irrotusöljyä. Nyt se valuu joka paikka. Paikka valuu. Tää ratti kyllä pitäisi hommata. Pitäisikö mun ostaa uusi ratti? Vaikka olisi letkuratti, mutta on niin saatanan lohkeilla. Tymppeen aiheuttamalla ratilla.
Vasen mitta ulos vetäjää, millä tuota voisi pikkusen. Tää menee rikki tää mutterin tämä peltihattu, jos mä lyön tuohon ulos vetää. Nyt kun tää kierre loppuu tässä kesken, niin pannaanpa tänne 2 mutteria vaikka tänne pohjalle. 22 milliä on tuo reikä. Pannaan toinen pikkusen pienempi sinne. Se meni. Pienempi mutteri siksi, että tämä pallopää täältä ulos tässä ei uppoa tänne mutteri siis. Ei yritäkään lähteä. Nämä muovit vaan särkyy. Ei se. Ei se onnistu. Hiivatin ratti, kun ei lähde irti, ja kyllä se kaikista helppoa on ne piuhat saa ja se kapilariputki, jos saisi tämän kauluksen auki. Sitten meillä olisi tilaa työntää rattiakselia pitkin ne sähköjohot ja sitten tämä spiraalijohto tuonne, kapilariputki siis, niin tuonne rattiakselin tuonne väliin. Ja tankki ei nouse mihinkään, jos ei saa tätä löysättyä. Se on minun oma mielipide, kun tuolla on vielä kumitiivistekin tuolla välissä ja tuo pelti painaa vasten tankkia. Mutta onpa kuule puhas polttoainetankki. Ei levän levää oo käytännössä, eikä juuri paskan paskaa oo tankissa. En ole äskettäin näin puhasta polttoainetankkia nähnyt. Ja kyseessä on kuitenkin aika vanha rattori. Ja tuossa näkyy tuo pömpeli. Rattiakseli menee siis tankista läpi. Se on hyvä se, mutta mä jatkan ton rätin kanssa taikinointia. Se on pakko saada omasta mielestä pois. Homma helpottuu huomattavasti. Jos tää ei saa poikkeen, niin sitten on vaikeet. On tiukassa, kun ei lähde vieläkään irti. On tiukas ratti, ei hievahan mihinkään, vaikka on noin nätisti leikottu auki. Poorit näkyy tuosta, eli poorit ei ole vaurioitunut. Sen verran hyvin saa sen leikattua, vaan ei inahakka. Sen verran ruostunut se on kiinni ja tosiaan kävin töiden jälkeen tuossa ostamassa uuden ratin, se on tuolla lattialla. Pannaan uusi ratti tuohon, kunhan tuo on teurastettu poikkeen. Turhaan noita rikkinäisiä rattia säästelee tämmöiseen koneeseen, kun tämä ei semmonen entisöintikohe ei suoraan ole. Ja sitten kun se on tälleen lohennut, niin ei tämmöistä kannata pitää. Ja tähän lähti ne pakeliititkin kaikki pois. Eli tämmöisenä murusina lähti, kun ulosvetäjällä on sitä teurastanut, niin ihan kovettunuthan tämä on. Nyt mä teen sille, että mä käännän sitä vähän rattia nuin, että menee kipinäsuihku tuonne seinään päin, pyykkikoneeseen päin. Pitää ottaa valamettia varoon, niin mä leikkaan nyt tuosta vielä toisen kerran auki. Sitten luulis heltiä. Ja sitä rostoffia on tuolla välissä ollut yö yli. Ei se auttanut mitään, ei se lähde mihinkään, se on niin tiukassa. Ja minun ulosvetäjä on vähän vääränlainen tähän. Toisenlaisella ulosvetäjällä, niin varmaan lähtis ehkä irti. Ehkä ei, eipä sitä tiedä, mutta tiukassa on. Nyt lähti. Pikku se oli tiukassa. Se oli vaan niin ruostunut tuo poori tiukasti kiinni.
tämmösen tankki. Niin, mä ymmärrän, että tuossa on tosiaan öljyntäyttöruuvi. Tuossa ylhäällä ja täällä putkessakin on jo öljyä ja täällä on tämä murikka, niin se vissiin ihan voitelee sitten. Se lähti aukikin. Voitelee jotain murikkaakin, niin pitäisikö tänne ihan vasite pikkusen löräyttää öljyä. Valametissa täällä ylhäällä ei ole öljyä, kaikki öljy on tuolla alhaalla, mutta täällä on näköjään täällä ylhäälläkin öljyä. Tää pikkusen lampulla kahtoo tuonne reikä. Kyllä sillä tuo putkisäiliö on. Pitäisikö vaan löräyttää pikkusen öljyä? Eikö se haittaa? Pannaan sitä vaihdelaatikko öljyä. Lääkeruiskulla tuonne vaan öljyä. Ja varmaan vuottaa tosiaan näistä runkotiivisteistä sitten joka paikasta tuo. Tässä rumpsahtamaan tuo vaiheeri. Tanko ottaa. Nythän se sinne astuu, eli mittari on irti. Pannaan tämä kumi, niin kuin se oli alun perin. Pitikö pirralla vettä tuohon isompi reikä. Tämä on varmaan tämä lämpömittari, minkähän verkusoinen mittari tämä sitten liittyy. Ei tämä ainakaan suoraan Dextan mittari vaan. Tuohon vaan nyt kiinni. Kyllä se nyt tämän kesän siinä ainakin menee. Katsotaan sitten mitä sille tehdään. Eikö mitään? Jos taas entisointilaite, niin näitähän on 2 tai 3 mallia näitä mittaria, niin tähän kannattaisi oikeasti sitten etsiä semmonen oikein mallinen mittari. Pannaanpa vanhat yöhousut tuohon ja yritetään saada tämä anturi kiinni ja viritellään sitten siistimmin tää piuhat on. Tää tulee sitten nestettä. Vähän pihalle, kun on täällä termarikotelussa. Mutta pahasti. Saas tuon kiristymään tuo anturin tuonne nyt kiinni. Meni vähän taisteluksi tuossa, panin kamerankin jo poikkeen, kun oli vähän taistelua tämän homman kanssa. Joku ei vähän oikein avain tänne. Olisikohan se nyt sillä kiinni? Minun yöhousut meni ihan märäksi. Hyvä, joo. Tuo uusi anturihan oli ihan erilainen kuin tämä vanha. Ja mutteri oli suurin piirtein saman näköinen, mutta meidän olla vaikea saada kiristymään tätä helmeä tuonne pessäänsä. Jospa se nyt siellä on, sen aika näyttää miten se sitten vuotaa. Katsotaanpa tätä. Täällä on sitten siihen kaasuttimeen liittyvä vivusto on sitten vielä täällä suodattimessa, eli tuolla menee kaasuvivuakselikin tuota läpi. Tämä vissiin lähtee tämä suodatin purkautumaan ihan tuosta ruumista. Tuo puolesta tuolta ja tämäpä lähti nätisti auki. Onhan tuolla öljyäkin. Sanotaan, että tuolla on jonkun verran öljyä.
Eikä ole edes mustaa tuohon öljyyn, eli sitä on joskus vaihdettu. Otan nuo pois ja poistan Brackleinillä vaan tuon ja se on sitten siinä. Tämäkään ei ole edes pahan paskasen näköinen tämä lanka täällä. Valametissahan se oli ihan umpipaskanen, kun siellä oli niin paskaset vanhat öljyjämättiä, että tämä on yllättävän puhas. Yllättävänkin kirkkaan näköinen on tuo. Tätä ei kannata ultraäänipesurinkaan nyt laittaa, kun on noin puhtaan näköinen. Kirkahkot öljyt on. Siitä tuli yllättävän siisti. Ei ollut pahakaan näköinen, eikä ole ruostunut eikä muuta. Ja öljyä oli oikea määrä. Ja öljyä pitää panna vissiin tuon sauman kohdalle, niin tällä sisäpuolella lukee. Oil level on tuolla. Moottoriöljyä tuosta vaan sitten. 15,40. Nyt vaan paikalleen ja se on kiinni. Puolituumainen, sehän siinä käy. Tosiaan tämä kirkas kupari, mikä on tänne joskus vaihdettu, niin se vuottaa aika rajusti tästä siirtopumpun juuruksesta, eli se helmi ei siellä ole tiivis, tämä mutteri näyttää, että on liian lyhyt. Otetaanpa tuo auki ja kokeillaan tällä putkimiehen kierre-eristen nauhalla tiivistää tätä, eli jos siellä on se helmi, pannaan tuota putkinauhaa se helmen ympärille, kun semmoista kommenttia tuli tuon Valametin kanssa, että jos nämä vuotaa, niin semmoista kikkaa voi kokeilla. Ja tämä vuotaa tosi rajusti tästä. Täällä on surkea helmi ja täällä on joku rikkonainen rikkakin on täällä välissä. Se on tuo mutteri, kato, ollut liian lyhyt, niin se ei ole toiminut tuo tiivistys. Ja siinä onpa tuo rikkaväli. Tai tuo rautalangan pätkä. Joo, se menee noin syvälle tuonne ja joo, se jääpi näin hölttäsemään tämä. Voi paska. Auttaisikohan tuossa O-rengas sitten paremmin. Tää on liian lyhyt tää mutteri työntämään sen tuonne pessään. Kun ne on monen mittaisia niitä muttereita. Tästä O-rengas-sarjasta jos ottais sinne jonkunlaiset O-renkaat. Tuo voidaan vieläkin panna 3. O-rengas. Sitten me pannaan tätä putkinauhaa tuon helmen ympäri. Kun ei tule liikaa. Eli tuommoinen patentti. Siinä on 3 O-rengasta ja sitten nauhaa. Jospa tää nyt riittää kirimään sen tuonne kiinni. Tuommoinen riskikokeilu. Katsotaan sitten vuotaako se. Ei panna liikaa. Kiritään sitten ja katsotaan mitä se tapahtuu. Nyt mä panen näihin pooreihin vähän tätä rasvaa. Että lähtee tuo uusi ratti sitten irti. Tuossa nyt sielläkään ei ole mitään tiivistettä enää täällä kupissa. Se on mennyt mikä meni. En uskalla vääntää enempää. Karvoin vääntiin.
Väri ja loput pannaan maihin, se on aina hyvä nyrkkisääntö. Sitten mulla on täällä isompi kutistesukka. Että ne vielä nippusat tuonne sisään. Tämä vaan sitten pistetään tuonne pakettiin. Siihen tulee pelti sitten päälle. Pannaan pikkusen lisää tää vaihteistoöljyä, niin voitelee ainakin paremmin vanhaa laatikkoa. Sehän ei täällä se ylimäärä litra haittaa varmaan mitään. Semmonen kommentti tuli löräytetty. Tässä kannattaa auki nuo vaihevivut. Käytellään niitä sitten myöhemmin tuossa kesällä. Katsotaanpa lähteekö tää käymään, pellaako lämpömittari. Nesteet on, polttoaineputket on kiinni. Ilmasin pikkusen pumpun kyleistä tuossa äsken ilman kameraa, eli siirtopumpulla pumppasin ja vähän ilmanruupista ilmoja pois. Kokeil. Herkästi lähti käymään. Nää oli ihan hyvät housut. Persestä vähän rattilulla. Pannaan pessu. Ei näytä vuotavan nytten tuo. Se minun patenttikorjaus nyt ehkä toimii. Ja sitten tuo vuoti tuo suodattinen päällynpultti. Mä vaan kirin tuota tiukemmalle. Se on ihan hyvä. Ja lämpömittari rupesi nousemaan. Kiekkamittarikin pelaa. Tuo meinaa syttyä tuon latauksen valon, kun se soutaa tuo tyhjäkään. Sammulettava pois. Pelaa ne nyt nuo merkkivalot onneksi, mutta tuo öljykellon apikoliiti mulla särky tossa. Kun rämpläsin noita kierroslukumittarin vaijeria ja sammutin vaijeria irti, niin se apikoliiti meni tuolta öljykellosta, mikä on tuossa, niin rikki. Ja nyt se johto vaan hipaisee sitä öljykellon kantaa siellä. Se pitää vaihtaa tai sitten yrittää juottaa siihen uusi liitin kiinni. Ei siinä mitään, siinä oli hätähuolto osa 2, eli oli tarkoitus saada nuo löpövuorot vähän kuriin tuolta ja nyt näyttää, että ne toimii. Lämpömittari pelasi, merkkivalot pelasi, kiekkamittari pelasi. Ja vaihteistoon pantiin pikkusen öljyä lisää. En käytä vaihekeppejä vielä nyt tässä vaiheessa auki, kun mulla loppuu aika nyt vähän niin kuin kesken. Ja polttoainetankki oli puhas. Ja löpösuodattimeen en nyt uskalla mennä koskemaan, kun se on suuri vaara, että se sitten jääpi tuommoinen kuppisuodatin vuotamaan ja se rupeaa repimään ilmaa, niin aiheuttaa sitten ranga-ajussa sitten ongelmia, niin ei kosketa sinne. Se on vaan kiritty tosiaan tuolta. Ja nesteitä on, nesteet näyttää nyt pysyvän, niin se on ihan hyvä. Tämä on paha tämä lämpäri alaletku. Tuonne piti vaihtaa kappeempi lemmari, koska tämä on nyt 3 kertaa lähtenyt. Mulla tuo letku irti. 1 kerran on lähtenyt tässä pihalla jo ajaessa. Ja syy on siinä, että tuo letku on tuonne letkunippaan liian iso. Se on löysä se letku. Ja se letkunippa on tuolla niin 10-15 milliä karkeasti pitkä. Niin tavallinen lemmari ei pysty puristamaan sitä letkua sinne kiinni, kun se luiskahtaa pois päältä. Niin löytyi tommonen kappee alle 10 milliä leveä lemmari. Niin sillä näyttää nyt ehkä pysyvä.
Siellä on riskipaikka, tuota pitää seurata kesällä ja siksi se lämpömittarikin on hyvä olla, mutta jos nesteet karkkaa, niin ei se lämpömittarikka sitten oikein toimi. Ilmansuodati oli kohtuullisen hyvän puhas, siellä on uudet öljyt ja kaikki pitäisi olla nyt kunnossa. Täältä on pikkusen kiritty niitä löysiä poesa. Tyhjäkäyntiä on muutaman millin kiristänyt tuolta. Startti meinaa välillä heittää, että se ei startta, ei kytke. Niin tuo starttikin vaatii sitten myöhemmin toimenpiteitä. Ja nyt on uusi ratti, niin on paljon mukavampi tämmöistä käyttää kuin semmoista, mistä muovit jääpi käsiin ja teräviä piikkejä ja sun muuta. Niin on vähän rattiteurastettu lattia. Pikkusen pakokaasua rupeaa vuottaa takimaisesta pakosarjasta, kun tuon possumassalla pantu kiinni tuo pakosarja tuonne kanteen. Ja se possumassa on ruvennut antautumaan sieltä. Semmoinen patetti on sitten sielläkin. Mutta minun patetti tuolla nyt ainakin rupesi toimia tuolla siirtopumpussa. Ei ainakaan voida löpöä. Jes, nyt me pannaan Dexta traileriin ja viiä se mökille Ranga-ajuun. Ajetaan siellä vaikka niitä koeajoja sitten enempi. Ja seuratkaa tilannetta, pellaanko tämä Dexta vai eikö tämä pelaa. Jospa se toimii. Pikkusen öljyä tiputtaa perästä, kun vuotaa tuo kytkinpoliakseli ja ulosotoakseli, niin sinne aina tippa silloin tällöin tulla. Sen kanssa pitää nyt pärjätä. Valot ei pelaa, koska en mä ota virtalukkoja noita ruppeen nytten tuossa korjailemaan, kun se johtosarja pitää tuonne kuitenkin vaihtaa, niin hirviä iso homma nyt ruveta purkaa kaikki johot pois. Kannattaa sitten kerralla tämä laittaa kuntoon, niin kuin tuo valametti tuossa. Tuli yritettyä ainakin. Jes, lopetellaanpa tähän. Saa tilata kanavaa, sinne mahtuu tilaajia. Se on moro.